ollaan taas tien päällä. Nissan Micrasta alkaa jo vähitellen kesäripset tipahtelemaan. Nyt ollaan syyskuun puolella ja olen matkalla Grovin tanssilavalle. En varsinaisesti ole menossa tanssimaan, vaan olen menossa tutustumaan tanssiviin ihmisiin ja juttelemaan heidän kanssaan ja tiedustelemaan, että mikä se on se juttu, joka vetää heidät joka perjantai lavalle. Nelostieltä on nyt käännytty Kalholle ja tätä pienempää tietä me tässä nyt hetken aikaa posotellaan. Ja sitten olemmekin Grovin lava. Täällä sitä sitten ollaan. Tuolla on matkailuautoja, innokkaita tanssijoita tullut jo paikalle. Ja todennäköisesti illan aikana tämä parkkipaikka tästä täyttyy. Päivää! Kiitoksia! Sinä olet meidän tämän illan tähtemme. Selvä. Tässä testailen just näitä musiikkisoittolistoja, että toimii. Mä oon Marja-Ilmo. Miksi mä oon täällä? Grovilla vai Hartolassa? Niin. Mä oon täällä siis sen takia, koska mä tykkään tanssia. Ja sit musta on kiva perjantai-iltana ja viikonloppuudelle jotenkin nähdä muita ihmisiä, koska mä asun aika lailla yksinään. Tai semmosella haja-asutusalueella, ettei siellä ole paljon naapureitakaan, niin on kiva käydä täällä tapaamassa NS-naapureita, eli muita hartolalaisia ja sitten lähikuntien tanssijoita. Aivan. Ja sit mä oon nyt aloittanut tämmösen seuratanssiohjaajakoulutuksen, niin sen takia mä oon myös tässä näillä kursseilla, mitkä on ennen tansseja aina, niin tämmösenä apuopettajana. Ja tänään mulla on nyt ensimmäistä kertaa kunnolla pikkasen vastuuta, eli mä otan sen ensimmäisen 10 minuuttia tästä tunnista vastuulleni ja mua vähän jännittää, mutta hyvin se varmaan menee. Mä olen innostunut asiasta ja se aina yleensä on eduksi. Se on aina hyvä. Tää tämmönen rautalankakitaran soundi ja tää tämmönen musiikkimaailmatunnelma, mikä lavoilla on, niin se on niinku pitkään jo kutkuttanut, mutta sitten mä muutin Hartolaan 6,5 vuotta sitten, niin rupesin käymään Grovilla sillä satunnaisia kertoja kesäisin, niin ehkä se jotenkin sitten imas vielä mukaansa se lavatunnelma. Sen lisäksi, että se musiikki oli jotenkin jo kutsunut mua pitkään. Koukussa se pyrkii olemaan siinä, että tapahtuu se, kun mä työnnän tyttöä taka-askeleeseen, sormen päällä tapahtuu viitti. Ja viitti. Ja työnnän. Vaikka mä käännän tästä tyttöä näin päin, mä annan tästä tyttöä. Voi käyttää asianlaisia kävelytekniikoita tai kummassakin tekniikkaa. Ei välttämättä. No niin, täällä on menossa soundcheckia ja tässä nyt sitten laitellaan kamoja kasaan iltaa varten. Ja täältä löytyy kaikennäköisiä ihania soittimia, kuten esimerkiksi läskipasso tuolta välistä. Se on aivan ihana. Sun hyös vahti vereni menni. Tässä hei lauletaan mulle. Niin sinun valtaasi. Kattokaa nyt. Nyt on mielessä yksi aatos ainoastaan. Sä kauneni on, tai tiedät sen, jos minne kuulen sua ottelen. No Lea, mikä sun rooli on tänään täällä? No mä oon tällainen järjestyksen valvoja. Oon ollut jo tässä tämmöisenä vapaaehtoisena jo
en ihan alusta, Krovin alusta asti, mutta varmaan jo parisenkymmentä vuotta. Joka kolmas perjantai on täällä aina. Mutta nyt silloin, kun mulla on muuta menoa, niin mä en ole, että saa sillä lailla, kun ei tää ole mitään pakollista, vaan tämmöistä vapaaehtoista. Ei täältä voi olla pois, kun tää on niin kiva paikka ja toi isäntä on niin semmonen mukava, että on kiva tulla tänne asiakkaat. Näin. No, minkälaista iltaa sä odotat tänä iltana? Pekka Niskan pojat on aika kova bändi. No, odotan, että tulisi paljon porukkaa sillä lailla. Sehän se on tämän tanssipaikan tarkoitus. Mutta mä en oikeastaan nyt enää itse seuraa tuota tanssia, niin mä näitä asiakkaita otan vastaan ja yritän, niin kuin, että tänne on tervetulleita kaikki, niin toivottaa tervetulleeksi sitten aina hyvää yötä toivottaa tässä näin, kun lähdetään pois. Mihin aikaan yleensä väki alkaa niinku tulemaan tänne? Että jos eka bändi tänään, tämä Ari Lavu, rupeaa soittamaan 8 aikaa, niin onko heillä jo yleisöä? Kyllä, niitä jo alkaa tulla. Siis mä luulen, että ensimmäiset on ihan kohta tuossa ovella ja lipun myynti alkaa. Asiaa. Kiitos, Lea. Ja tästä se ilta lähtee. Mari jää tänne tanssimaan ja täällä on ihan älyttömän kiva fiilis. Viikon päästä perjantaina täällä muuten sitten opetetaan noita hitaita valsseja. Ilta alkaa hämärtymään ja parkkipaikat ovat itse asiassa sitten täällä täyttyneet. Autoja tulee kun meren mutaa ja kohta tulee bussit ja Pekka Niska aloittaa soittamaan. Ensimmäinen bändi sai jo melkein hallin täyteen ja lisää autoja tulee koko ajan. Hyvää yötä ja hauskaa iltaa kaikille tanssijoille tänne Sahtikrooville. Jäi kyllä pikkunen polte päälle. Ihan joutuu nyt miettimään vakavasti, että joskus tästä vaan hurahtaisi kotia ja kävisi vaihtamassa tanssipekon päälle ja lähtisikin lavatansseihin. Sepäs olisikin jotain.